Morjesta, morjesta, ja aloitetaan rengasasialla. Tosiaan, niin kuin alkubuffeissa kerroin, retrorenkaat on nykyään Autotekin omistuksessa. Ja retrorenkaathan tarkoittaa sitä, että voit hankkia tuolta liikkeestä harrasteautoosi, hot rod-autoosi tai Amerikan rautaasi renkaat. Ja valikoimaa löytyy aika mukavasti. Seuraavaksi asiasta lisää. Suomen johtavalla vetokoukkujen asiantuntijalla Koukkupajalla on nyt koukkuasennuksista kesäalennus 125 euroa, mutta KaarTVn katsojille on tarjolla vielä isompi alennus, eli huimat 150 euroa. Alennuksen saat koodilla Kaara 150. Varaa asennusaikasi heti osoitteesta koukkupaja.fi. Janne Heiskanen, aika mielenkiintoisia uutisia. Joo, Autotek hankki uuden toimialan tai uuden yksikön, voisiko sanoa näin, eli retrorenkaat. Kerro vähän tästä. Kyllä joo, tietysti minäkin olen yli 30 vuotta alalla olleena ja Autotek aika paljon näitä valkosivurenkaita, mikä tässäkin nyt näkyy, niin silti minäkin sain uutta tietoa tähän jo, että esimerkiksi Nokia, kotimainen valmistaja, on myöskin tehnyt aikoinaan valkosivurenkaita. Mutta sinänsä valkosivurenkaat on niin kuin mulle tuttu juttu, mutta kiva, että ne palasi niin sanotusti kotiin, jos näin voi sanoa, että niistä on niin kuin omakin sydän vanhoille autoille pamppaa hyvään tahtiin kanssa. Tykkään siitä stylista ja vanhoista autoista itsekin. Ja toki siinä lisäksi tuli sitten kaikenlaista muuta myöskin, mitä on ihan näin vanhoilla päivillä, tai jos nyt vanhoilla päivillä, mutta aika paljon jo kokeneena, niin kiva oppia myöskin uutta, ja se tuo lisää motivaatioita virtaa tähän tekemiseen. Minkälaisia kaikkia muita tuotteita sitten tuli samalla kaupan kanssa? No siinä on oikeastaan semmoisia renkaita, mitä en edes oikein tiennyt olla, että ne on olemassakaan semmoinen kuin esimerkiksi lievereuna rengas ja lievereuna vanne ja tämmöisiä ihmeellisyyksiä. On niin kuin mukava päästä tutustumaan ja päästä niiden kanssa touhuumaan. Huomasin, että oli tavallaan niin kuin kolme tämmöistä niin kuin erikoistumisaluetta nyt retrorenkaiden bisneksessä ja sitä kautta nyt Autotekin bisneksessä. Eli siellä oli hot rodit ja oli niin kuin klassikot ja sitten oli muskeliautot, sanoiko oikein? Kyllä joo, ne on periaatteessa ihan hyvät nimet niille. Eli klassikot on niitä 1900 ja sieltä alkupuolelta niin kuin 40-50-luvulle ja muskelikausi ja jenkkiautokausi tuli siitä 50-60-luvun niin kuin jälkeen ja ne olivat totta kai 30-40-20 myöskin, mutta niihinkin löytyy, mutta mä lasken ne niin kuin 20-luvun autot klassikoiksi. Mutta tämmöinen jenkkiauto, mihin valkosivua enempi tuli, niin ehkä se tuli sitten myöhemmin ja tietysti sitten siihen nämä hot rodit, niitä rakennellaan. Niissä sitten on erilaisia tyylisuuntia. Ja sitten on muskeliautoihin löytyy se BF Kuuditsin Radial TA, joka on semmoinen yksi niin kuin the rengas muskeliautomiehille. Näin voi sanoa. No mitä sitten vinkkaisit ihmisille, jotka nyt innostuu ja on ehkä harrastaja ja ei välttämättä tiedä vielä sitä, että Autotek nykyään sitten hoitaa tätä puolta? No ei muuta kuin ottaa yhteyttä ihan. Sen kun, että tyhmiä kysymyksiä ei ole, että vastauksia joskus voi ehkä olla, mutta yritetään paraamme tehdä, että jonkun verran tosiaan on kokemusta ja mielenkiinnolla halutaan olla niin kuin asiakkaita palvelemassa. Että se on mun mielestä semmoinen meidän juttu, josta me ollaan ylpeitä. Ja Rutger Wehrmannin puheesta ymmärsin, että tosiaan, että jos nyt käy niin, että varastossa ei ole jotain rengasta, niin teillä on tosi hyvät suhteet. On löytyy. Kanavat ihan Amerikkaan asti. Että Toki aina vähän aikaa ottaa, mutta yleensä nämä asiat ei ole niin kuin ihan päivän päälle. Puhutaan tämmöisestä entisöintiprojekteista, niin siellä on kuitenkin sillä lailla, että on jonkun asteista budjettia pystyy vähän rakentamaan ja voidaan olla sitten laskemassa tarjouksia. Ja sitten kun se aikanaan aktivoituu, niin sitten tehdään liikkeitä. Ja sitten vielä tähän loppuun, niin kerro mistä retroautosta tai klassikkoautosta itse pidät erityisen paljon? No sanotaan, että kyllä nuo vanhat hot rodit, miksei muskeliautot on ehkä kaikkein lähimpänä omaa sydäntä. Onko siellä joku tietty malli? No
Kyllä siellä on monta. Monta päivä unta nähty kyllä monenkin kanssa. Että en voi sanoa ehkä yhtä, että kyllä niin kuin on, voisi sanoa vähän kuin kaikki ruokani. Suomen johtavalla vetokoukkujen asiantuntijalla Koukkupajalla on nyt koukkuasennuksista kesäalennus 125€, mutta KaaraTVn katsojille on tarjolla vielä isompi alennus, eli huimat 150€. Alennuksen saat koodilla KAARA150. Varaa asennusaikasi heti osoitteesta koukkupaja.fi.